Hei, mä tein tämmöisen avaimen perän, että tästä voi tulla ihan minkä muotoinen tahansa. Ja tää on aika helppo. Joo, silleen. On vaikka tällä värillä. Ja mä laitan tää pallo. Tai tää ihmejutska. Sulla olisi ihan minkä laitat tahansa, millä sä teet tän. Mä nyt teen vaan, koska mulla ei oo nyt ihan muita rautoja. Ihan koukullakin. Ja sitten tähän tarvitsee yhden C-klipsun. Ja pitää vaan jatkaa tätä samaa. Noin. Sitten se on tämmönen. Okei. Ja sitten mä käännän sen. Eikä se on nyt. Mä otan täältä tän. Mä näytän vähän hitaammin. Eli otetaan täältä. Sitten mä otan tän C-klipsun. Ja nämä viimeiset täältä tähän. Näin. Ei ole väliä minkälainen sulla on. Sitten se on. Yksi sit sä otat ton seuraavan. Elikkä ne 2 seuraavat. Ja sit sulla on näitä 4. Pujotat nää 2 tän 2 läpi. Näitä 2. Ja sit ollaan pian täällä. Okei, sit vaan jatkuu tätä. Tätä haluaa voi ottaa. Vad var det? Vad var det? Hei! Sitten näin se laitetaan avaimeen. Laittaa siihen. Elikkä tää on 2 tämmöstä. Kiitti kun katoit. Heippa!